Onko se valmis? No en. Onks kukaan valmis tähän hommaan? En mä tiedä. Okei, no yritetään. Eli 2016 alettiin miettiä, että jotain kivaa voisi tehdä kavereiden kesken viikonloppuna. No, asia johti toiseen ja nyt ollaan 3 tapahtumaa tekemässä, eli 2 on takana. Pikkusen speksejä menneeseen 2 edelliseen tapahtumaan on noin 60 tiimiä, noin 300 osallistujaa, noin 2000 ajettua kilometriä. Meni aika hienosti mun mielestä. Ja suurin kiitoshan osallistujille, koska ne on tajunnut tämän jutun. Tehdään auto, eli teema. Pukeudutaan. On lupa olla hölmö. On lupa olla lapsi. Ikäjakauma meillä on ollut 18–65 ikävuoteen. Se on aika paljon. Mutta ei sitä huomaa, että kuka on minkäkin ikäinen. Kaikki omia itseään. Autoja on hienoja tehty. Teemat on ollut hienoja ajateltuja. Ne on viety loppuun asti. Innolla itse odotan sitä, että mitä tulevalle vuodelle on. Koska porukka alkoi jo edellisen tapahtuman jälkeen miltei heti kyselemään, että onhan se nyt sitten ensi vuonnakin, että kun meillä on vähän ideaa. No onhan se aina. Eihän sitä pääse mihinkään. Talven aikana uusittiin nettisivut. Tehtiin vähän kuulemma hienommiksi. Mia vastaa siitä. Minun mielestä oli hienot ennenkin ja on ne hienot nytkin. Eli sieltä löytyy laskuri, sieltä löytyy tietoa vähän tapahtumasta. Et käykää tsiikaamassa roadtriprff.com. Toikin video, mikä taustalla pyörii, löytyy sieltä suoraan linkki YouTubeen. Näin se. Näillä mennään ja toukokuussa mennään uudestaan. Nähdään toukokuussa.